Termoharkko lukeutuu Euroopan markkinajohtajiin eristävien rakennuselementtien joukossa. BASFin Neoporista turvallisin menetelmin puristettu elementti säästää huomattavasti energiakustannuksissa. Termoharkon tärkeimmät ominaisuudet piilevät sen tehokkaassa laadunvalvonnassa ja patentoidussa teknologiassa, jota on kehitelty jo yli 20 vuoden ajan. Rakentaminen perinteisiin menetelmiin verrattuna sujuu nopeammin ja yksinkertaisemmin ja antaa tehokkaasti eristävän, turvallisen ja luotettavan rakenteen. Eristävistä elementeistä voidaan rakentaa perustukset, ulkoseinät, välipohjat ja katot. Yksinkertaisen, mutta lujan kiinnityssysteemin vuoksi termoharkot voidaan latoa nopeasti. Onton eristemuotti seinän sisälle betoni valetaan yli 3 metrin korkeuteen kerralla. Menetelmä ei vaadi erityisiä tukirakennelmia tai asiantuntijapalveluja. Maailmalla laajalti käytetty tuote on saavuttanut tunnustusta energiatehokkuuden lisäksi myös sen ympäristöystävällisistä ominaisuuksista. Tutustu lisää Termotaloon osoitteessa termotalo.fi.